Joo, eli tänään me pelataan tätä Geometry Dash Auto Speedhack juttua tai jotain tällaista. Joo, mä latasin tällaisen Speedhack jutun netistä, että tää on tosi pro-meininkiä. Eli me hakkeroidaan Geometry Dash Speed Auto, joten ei muuta kuin pistetä tää paska päälle. Joo, mitä ittoa. No mä en ymmärrä englantia kuitenkaan, että mä painan suoraan vaan yes tästä. Joo, okei, mä painan yes, okei, mä en tiedä mitä toi. Kertokaa mun kommenteissa, että mitä toi tarkoittaa. Joo, taas jotain tällaista kolmiomerkkejä ihme juttuja. Yes. Taas joku tällainen, mutta mä en ymmärrä englantia, joten tää on ihan voi. Joo. Ruksia vaan. No joo, mitäköhän sitä tässä? No, se ei kai sitten toiminut, mutta mä voidaan tehdä sillä aikaa jotain muita juttuja. Mennään vaikka tänne mun tietokoneeseen local disk. Oho, rekisterieditori, mitäköhän tää tekee? Ruksia vaan. Mä en edes tiedä mikä se on, mutta rekisterieditori. Local disk. Tosta, joo. Note. Mä en muista tän olleen täällä. No jaa. Painetaan vaan ruksia. Mitäköhän sitä tässä sitten? Laitetaan vaan ruksia. Taas ilmestyy joku tällainen. Voihan me tähän jotain kuvikseen kirjoittaa. Mitä? Okei. Taas tuli joku. No, mulla ei oo kyllä internettiä, enkä mä edelleenkään ymmärrä englantia. Scaru monster and nice sprite midi. En mä tiedä mitä toi tarkoittaa. Minecraft hacks download no virus. Minä en tiedä mitä tuo tarkoittaa vieläkään. What happens if you delete? Voisiko tää nyt loppua? Mä halusin vaan nyt pelata Geometry Dashia ja nyt tää latautuu tässä ikuisuuden. Hemmetin Geometry Dash. What happens if you delete system 3.2? Pois siitä. Minecraft. No joo. Apua. Mä haluan pelata Geometry Dashia. Mitä kummaa toi oli? Hetkinen. Mitä täällä tapahtuu? Mitä mun työpöydällä tapahtuu? Kannat find server. Mitä? Paras tapa tappaa itsesi? Lukiko tossa niin? Google-haku. Ei saamari. Pidäkö käyttää tätä konetta? Onneksi mulla on tää Google-kääntäjä, niin mä yhtäkkiä ymmärränkin tätä englantia. Tietokone tekee outoja asioita. Please auttakaa mua. Get wrecked. Ei, apua. Mitä nää on? Kolmioita ilmestyy joka paikkaan. Ei, virus. Folder, like it free download. Ei. Apua. Auttakaa. Laittakaa se pois mun naamulta. Vittu. Ok. Oi jukra. Rekisterieditori jälleen ilmestyy. No, jos tää on ihan tyytyväinen, jos mä laitan tänne nyt jotain. Mitäköhän tää? New key. Joo. Mitä? Kaikki tekstikin nyt yhtäkkiä menee väärinpäin. Ei. Katsokaa, teksti menee väärinpäin. Tää ei kyllä oo ihan oikea juttu. Start-ikonikin menee väärinpäin. Oi saamari. Tähän meni mun kone. Mä halusin kuvaan pelata Geometry Dashia. Mitä täällä tapahtuu? Oi hemmetti.
Monnakohan se Geometry Dash latautuu? Please. Kumitetaan nää kaikki tällä ikkunalla. Jumala auta mua, miksi mun kone tekee tämän mulle? Vitsi, tää on huono asia. Mä en tiedä, pitäisikö mun itkeä vai nauraa. Kallis tietokone. Mun isä kyllä tarttuu mun korvastakin, kun se saa tietää, että mitä mun tietokoneelle kävi. Mut kun mä halusin pelata vaan Geometry Dashia häkkeröimällä. Oi ei. Oi ei, auttakaa mua. Apua. Ruksia tai jotain. Miksi mä en voi tehdä mitään? Johtuukohan se siitä, että... Onkohan tää virus? Voi... Ei! Mun tietokoneellahan on virus. Vitsi, miksei Avast kertonut tästä mulle? Ai niin, se ei ollut käynnissä. Lapset, pitäkää aina virusten torjuntaohjelmat käynnissä. Tai muuten voi käydä näin. Voi ei, mitä mä sain aikaan? Mitäköhän siitä tässä nyt sitten? Ei oo paljon vaihtoehtoja. Ei voi laittaa niitä keskimainoksia. Niin siis. Voi vitsit. Vitsit. Mitä mä nyt teen? Kaikki vaan tuhoutuu. Oi jufkra. Oi voi voi. Apua. Voi voi voi. Kaikki vaan menee tuonne sisälle. Mitä? Miten tää on tehty? Miksi joku käyttäisi aikansa tuotakseen mun tietokoneen, niin rakkaan tietokoneeni? Äkkiä, voiko painaa jotain nappia? Jotain apua, please. Nyt valkosta, vihreätä, kaikkea mahdollista. Aha, uutiset, okei. Okei, selvä, noniin, mä oon ihan tyytyväinen. Please nyt. Voi voi. Odottanut, että voisiko tehdä jotain. Tapahtuuko tässä enää mitään? Onko tää tietokone todellakin vaan menetetty peli? No jos ehkä ihan perusvakio uudelleenkäynnistys auttaisi. Mutta eihän mä voi edes painaa uudelleenkäynnistysnappia. Ja vielä pahempi, sen jälkeen pitäisi painaa kaiken tekstilaatikkoja. Haluaisiko varmasti sulkea tietokoneen? Voi ei. Nyt äkkiä. Start. Please. Älkää tehkö tätä mulle. Oi jukra. Nyt on kyllä kaikki niin mönkään mennyt. Mä painan sammutusnappia. Jes, nyt kiinni. Please. Onks tää mun tietokone nyt? Oi
vuokraa.